Mä oon tullut Elko-Linelle vuonna 2018. Toimin projekti-insinöörinä sekä työjohtajana. Mä koen, että parasta mun työssä on se, että kaikki päivät on erilaisia. Saa tehdä laajasti tehtäviä sekä kentällä että tässä pajalla. Mä tykkään myös siitä, että olen päässyt kehittämään mun omaa ammattitaitoa tässä erilaisissa työtehtävissä uusissa laitoksissa ja on mahdollisuus edetä sillä tavalla ammatillisesti. Minun työura on tässä kunnossapitoalalla 30 vuotta vähän yli. Mä toimin tässä Elko-Linella kunnossapitoasentajana ja työsuojeluvaltuutettuna. Täällä on viihtynyt ja varmaan täältä eläkkeelle jää. Teen kone- ja laiteasennuksia, termistä ruiskutusta, tilaan varaosia, suunnittelen. Työ on hirveän vaihtelevaa ja monipuolista. Elko-Line on pohjoismainen kunnossapito- ja urakointiyritys. Palvellaan asiakkaita pääsääntöisesti Suomessa, mutta meillä on myös globaaleja asiakkaita, eli silloin työtehtävät voi olla myös ulkomailla. Viimeisimmät taitaa olla Bahamalta ja Hollannista. Työnantajana Elko-Line on vakaa ja kannustava ja hyvin ketterästi pystytään mukautumaan tämmöisiin muuntautuviin tilanteisiin, mitä täällä teollisuudessa monesti on. Elko-Linelle kannattaa hakea semmoisen henkilön, joka haluaa monipuolisia työtehtäviä, välissä haasteitakin, haluaa nähdä muutakin kuin niitä samoja nurkkia. Omasta kokemuksesta voin sanoa, että Elko-Line sopii hyvin myös esimerkiksi vastavalmistuneelle, joka hakee työkokemusta itselleen tulevaisuutta varten. Elko-Linelle kannattaa hakea töihin, jos on kiinnostunut monipuolisista tehtävistä ja asiakkuuksista, erilaisista teollisuuden toimialoista. Mä tykkään tässä omassa työssäni sitä, että tämä on hirveän vaihtelevaa, työkaverit on hyvä ja meillä on tällainen rento ilmapiiri. Jos tarvit apua, kysyt apua, niin sä saat sitä. Ja on semmoinen oikeasti hyvä yhteishenki. Meillä on grillit tuolla ja aina silloin tällöin grillataan, tiimipäällikkö tuo pullaa. Yritän pitää fiilistä ja porukka viihtyy täällä. Täällä on minusta hyvä olla.